No niin, täällä ollaan arvon katselijat. Se on Tikru 2, teidän oma Tigerinne, täällä näin. Ja tosiaan jos olette striimissä katselemassa, niin saatoitte ehkä vähän jo odotella tätä tai aavistella. Sieltä mä vähän vihjasin, että... Tai no, vihjasin suoraan sanoin, että Mass Effectiin liittyvää pelailua tulee lähiaikoina starttamaan ja aloitetaan sen nyt. Ja mä en aloita koko peliä. Munhan itse asiassa aloitaanpas nyt ihan NS-alusta. Mulla kun mä nää hommat aloitin silloin helmikuussa, niin mulla oli vähän suunnitteilla, että mä tästä alkaisin heti kun tämä julkaistaan, niin tehdä läpipeluuta. Mutta koska tää on meikäläisen sen verran tärkeä pelisarja, suosikkisarja, niin mä sitten jätin sen homman sikseen, että mä päätin, että mä ihan rauhassaan itsekseni pitän pelailla läpi, joka oli ihan hyvä ratkaisu mun mielestä. Vaikka olisi sitten tietysti omat hyvät puolet ollut se pelata, mutta kun vielä oltiin ihan alkutekijöissä sen näiden hommien suhteen, niin päädyin sitten siihen. Ja tosiaan en aloita nytkään kokonaista läpipeluuta, vaan tarkoitus olisi pelata DLCtä. Eli tässä on tullut Mass Effect 3 Leviathan, miten se lausutaakaan, niminen DLC. Ja se pelataan nyt, ja sitten kun myöhemmin tämän vuoden puolella tulee Omega DLC, jota kovasti huhuutiin itse emo-peliin, niin siitä lähtee kans sitten pelailu. Ja mä oon ajatellut, että varmaan ihan kaikista tästä isommista yksinpeli DLCistä, siis miten se taipuu, kun englantia ja suomea vääntää samaan aikaan, mutta tosiaan kaikista isommista yksinpelu lisäreistä olisi tarkoitus sitten pelailu tehdä. Ja joo, ei siinä varmaan muuta kuin lähdetään eteenpäin, eli näähän kaikki DLCt pystyy ilmeisestikin, näin olen ymmärtänyt, niin pelaamaan tästä tallennuksesta, mikä tulee, kun tämän pelin läpäisee. Ja joo, tosiaan ihan meikäläisen NS Canon Shepard, niin kuin englanniksi sanotaan, eli tämä, mitä pidän oikeana Shepardina, on tämä Default Shepardi ulkonäöltään, ja Paragonilla mennään, se on se meikäläisen pää Shepard, millä ollaan pelailtu. Mut joo, tosiaan homma starttaa niin, siis tää on ihan niinku blindi. Mä ihan pikkasen vaan testailin tätä. Niin blindi on tosiaan. Ja e-mailiin tulee, toi joku turha, NS-turha, tulee viesti Admiral Hackettilta. Urgent message from Admiral Hackett. Commander, there's an Alliance researcher working on Citadel named Dr. Garrett Bryson. I need you to meet with him right away. Hyvin menee. Dr. Bryson has uncovered important new information about Reapers that could have a direct bearing on the war. I am officially directing you to support his efforts at the first possible opportunity. Please visit Bryson's laboratory on the Citadel at once. Okei, eli siis joku tällainen allianssin tiedennainen mies toi tätä Garrett olla, niin Citadelissä työskentelee, ja hän on ilmeisestikin jotain Reapereihin liittyvää uutta informaatiota löytänyt. Ja tosiaan se ilmeisesti on tämän DLC, mitä olen pikkasen selvitellyt, niin ilmeisesti okei, War sitten. Ilmeisesti Reapereiden alkuperää ja vähän niiden historiaa ja sitten taustoja vähän ilmeisesti selventää, joka kuulostaa ainakin meikäläisen mielestä hyvin mielenkiintoiselta. Mut joo, ei siinä hypätään saman tien Citadeliin, pysytään tosiaan tiukasti tän DLC-juonen ympärillä, että ei tosiaankaan tulla hyppimään missään muualla. Ja niin, tää nyt ei periaatteessa, jos ette oo kolmosta vielä kerinyt pelaamaan, niin musta tuntuu, että tää ei välttämättä hirveästi edes spoilaa mitään sellaista, mikä olisi niinku sen pelaamisen nautinnon ja muuten kannalta niin hirveän tärkeetä. Eli mä ainakin uskon, että... Ai niin, nää huutaa edes. Ai, kun on kovalla.
Mut siis joo, tosiaan uskon ainakin, että pystyisitte tätä ihan huoletta katsomaan, mutta en mennä lupaamaan, kun en tosiaan ole tätä pelannut, niin en sen tarkemmin tiedä. Mut joo, hypätään Citadeliin. Ja tässä tosiaan tämän verran testasin, sitten huomasin, että tässä tulee ihan tällainen valikko. Tätä ei NS normaali emopelissä ole, että tää on valitettavan Dr. Brysonin läbin suoraan. Mulla on nyt limaa on jossain rööreissä, mutta yritetään selvitä. Vähän ehkä pientä tautia taas iskemässä. Ja tosiaan tunnin verran vajaa olisi tarkoitus tähän kärkeen vetästä. Update the map. Then contact the field teams for a progress report. Yes, sir. Oh, Commander Shepard. We've been expecting you. Just a moment. And Hadley? Could you gather the Leviathan data for us? Apologies, Commander. The rest of my team is out investigating leads right now. I'm Dr. Garrett Bryson, and this is Task Force Aurora. What's your assignment? Our mandate is to investigate legends, rumors, old stories about the Reapers before anyone knew they existed. Is that necessary? That's an interesting goal. But is anyone doubting the Reapers exist these days? The Alliance is still desperate for intelligence. Reaper motives, their operational tactics. Anything that can give us an edge. And how did you wind up in charge? When the rest of the galaxy says something doesn't exist, I take that as a chance to prove that it does. So you're in it for the challenge? For the truth. Even as late as 2148, humanity still thought aliens were a myth. That was within my lifetime. Once that myth was proven to be reality, our entire history changed. Reapers were part of that reality too. But even they have a history, Commander. If we could just uncover it, there may be a weakness we can exploit. Sounds useful. Could have used your help 3 years ago. Yes. If people had paid more attention to your Prothean beacon, we might not be in this war. But now with new information we've uncovered, a breakthrough's near. Hadley, do you have the data? No! Oh. This is Commander Shepard. I need C-Sec at my location, now! You shouldn't be here. The darkness can't be breached. Transit records show his name is Derek Hadley. He's worked here for a couple months. Shepard, I monitored a C-Sec alert from this location. Were you harmed? I'm fine. But I could use your help sorting this out, Edie. Take a look through their files. I need to know what this task force was up to. At once. What? What's happening? Joo, starttas aika jännästi. Good question. You tell me. I was gathering our data when you arrived, and then it was dark. Cold. Like I was someplace else. And then? I don't know! A gun was in my hand. Dr. Bryson, there was a loud noise. That was you shooting him. I didn't do it, it wasn't me! You have to believe that. Then what happened here? So someone else pulled that trigger? But I would never do that! Commander, this does resemble reports of indoctrination. Aivan. Indoctrination? Me? What about that Leviathan Bryson mentioned? How does that tie in? It's some kind of creature. Our field teams have been tracking it. That artifact came in from our researcher, Garneau. He sent an audio log if you wanna... What? What's wrong? Turn back. What are you talking about? The darkness cannot be breached. Damn it. Get him over to the clinic. See if they can tell us what's wrong with him. Yes, sir. Commander, you'll want to see this. It's an outgoing message from Dr. Bryson to Admiral Hackett.
Dr. Bryson, you have an update? Admiral, the Leviathan of Dis that we've been investigating, I think we're really onto something. Give me the brief. About 20 years ago, the Batarians discovered a Reaper corpse that had died in battle. They covered it up and denied it ever existed. But I'm intrigued by the larger implication. What could have killed the Reaper in the first place? Exactly. That's the real Leviathan. It's worth pursuing. Continue your investigation and update me on the progress. There is also a follow-up message from a few weeks later. Admiral, the Reapers are shadowing my field teams as if they're hunting Leviathan themselves. Whatever it is, I believe Leviathan is nothing less than a Reaper killer. Almost an apex predator, and it has them nervous. If we could just find it, imagine the impact on the war. I'm formally requesting assistance in tracking it down. You'll have it. This is now your top priority, Doctor. Find that thing. It appears we were meant to be that assistance. Leviathan sounds dangerous. Anything capable of killing a Reaper could do a lot of collateral damage. Yet given the state of this conflict, I believe the saying, "The enemy of my enemy is my friend," may be relevant. But we won't know unless we can find it. Bryson's assistant did say they recently received a log from their field researcher. It may yield more information. Okei. Päästään ensimmäistä kertaa kunnolla käsiksi. Ja tosiaan starttas aika jännesti. Ja mielenkiintoisesti käyntiin. Ja täytyy sanoa, että mä oon aika fiiliksissä, että pääsee pelaamaan jälleen Mass Effectia, nimenomaan uutta sisältöä siihen. Mähän on kyllä tosiaan omaa uutta läpipeluutani pelaa, mutta tää on kuitenkin tosiaan meikäläisen ehdoton suosikki pelisarja, niin mukavaa päästä. Wow. Okei. Mukavaa tosiaan päästä jälleen uuden Mass Effectin maailman seikkailu, mitä nyt onkaan. Joo, eikä sitä muuta kuin lähdetään tutkimaan. What the fuck? Okei, miksei? Ja tosiaan tietysti näyttää pientä spoileria olevan, jos ette Mass Effect 3 ollenkaan pelannut, kun Idi tässä hyppii tollasessa hahmossa, mutta joo, ei, niin. En voinut tietää sitä, antakaa anteeksi. Ilmeisesti vaan tää audiologi tästä kuunnellaan. This must be the artifact the assistant mentioned. And here's the log. Dr. Bryson, it's Garneau. I'm sending you an artifact I found. About the only thing I found there, in fact. Maybe it's nothing, but I'd swear Leviathan came through here. I'm gonna crunch some numbers. Burn up the rest of this project travel allowance. Maybe I can project our Reaper killer's movements. I'll check in when I get to the next site. Garneau appears to be our best lead to track Leviathan, but he does not state a destination. Ja toi ihmeen pallo, mikä tuo nyt on, niin se vaikuttaa todella paljon samanlaiselta, mikä just kun kakkosta on pelannut, niin siinä yhdessä tehtävässä, sivutehtävässä tulee, löydetään todella vähän saman näköinen ainakin pallero, joka ilmeisesti joku Reapereiden artifakti on, joten en tiedä liittyykö siihen jotenkin, mutta se varmasti selvii. We can fight him together. Let's focus on what he does say then. He mentioned extrapolating Leviathan's path. And crunching numbers. He wasn't flying blind. He had data. A significant amount of data, judging by this office. So how do we narrow it down? Bryson and his colleagues evidently used a galaxy map search program in their hunt for Leviathan. It may help us locate Garneau. Joo, consult Galaxy Map, joo, vähän konsultoidaan Galaxy Mapin kanssa. Aha, savea vaikka vaan. Does this tell us where Garneau went? No, but we may be able to narrow down his location if we find clues he was using in his search for Leviathan. Okei. Pikkasen FPS tossa tipahti. Mä mietin jo etukäteen, että onko nämä mun laatuasetukset liian korkealla, kun tosiaan melkein maksimiasetuksilla mennään. Niin saattaa olla, että joutaan ehkä... Joo, tässä se näköjään jotenkin tipahtaa. Saattaa olla, että joutaan ehkä pikkasen laskemaan seuraaviin pätkiin. Okei.
These are all murders in which the accused lacked a known motive and claimed memory loss. Just like Bryson's assistant. You think Garneau was following a trail of blackout crimes? It is possible. We need to find data matching dates and locations for crimes of this nature. Okay. Here's the time and date chart for the crimes. Can you filter for murders where the killer claimed memory loss? Adding the search filter, you may examine the results in the Galaxy Map program. Okay. Blackout crimes? No results. Some of our search parameters may be irrelevant. Okei. Jos näyttää ton Galaxy Mapin luonne vähän tippuvan toi FPS, mut joo. Ehkä me sitten ensi kerralle tosiaan, jos sen paljon häiritsee, niin sitten säätetään vähän pienemmälle noita grafiikka-asetuksia. Tämähän on iso paikka. Videolog. Sir, this is Bryson. We know the Reapers are after Leviathan. Studying Reaper hunting patterns could be vital to finding it. That data is classified top secret, Dr. Bryson. If it falls into the wrong hands... It won't. The data's encrypted. I'll keep the decryption key safe. Close to my heart. Close to his heart. What the hell does that mean? No varmaan se. Tää ainakin taitaa olla 2/4. Oli vähän tällainen samanlainen NS-vihje. Sehän oli tietysti siinä ruumiin sisälle piilotettuna. En nyt muista tarkalleen mikä tuotantokaus, mikä jakso ja mikä oli homman nimi, mutta jotain vähän sinne päin. Encrypted data. The Reaper fleet activity is encrypted, per Bryson's statement in the log. He said he was keeping the decryption key close to his heart. Mikä tää on? Sovereign, miten tää laustaakaan? Eli siis ykkösen tää pahis. Sovereign, vanguard of our destruction. How's that working out for you, big guy? Joo. Täytyy sanoa, että tää on ihan hienon näköinen paikka. Ja tosiaan kakkosessa ainakin nämä DLCt oli parhaita tehtäviä koko pelissä, joten meikä on ainakin suuret odotukset tän suhteen. PDA. Mä varmaan... No niin, luetaan nyt. The Thorian, August 17, 2185. En tiedä miten. The Thorian, a life form discovered on Pharos, provides fascinating insight into the life cycle of a truly alien species. Unlike conventionally intelligent life, it does not use mass relays. Prothean artifacts would not interest it. Commander Shepard claims that Reaper enemies cultivated life to evolve along lines they could predict using technology the Reapers control. The Thorian is an exception to that rule. It evolved to use organic tools rather than conventional technology. Leviathan must be somehow similar to have survived undetected for so long. Thorian used pain conditioner to control its victims, using them as manual labor, or even as a man would use his own hands and fingers. Commander Shepard claims that Reapers do the same thing through a different process called indoctrination. Whatever Leviathan is, it must do something similar. Eli joo, tästä on tästä The Thorianista, joka on ykkösessä eräässä isossa tehtävässä Pharos-nimisellä planeetalla, ja se on tosiaan tällainen kasvi, joka pystyy ottamaan ihmisiä hallintaansa, ja tässä nyt selitetään tätä, että yleensä kaikki lajit on mennyt NS-reapereiden haluamaan suuntaan, eli käyttää noita mass relaytä ja sitten niin kehittyvät just niin kuin ne haluu, mutta Thorian on niin kuin siitä poikkeus, että se käyttää orgaanisia työkaluja eikä niin kuin perinteistä teknologiaa. Ja sitten siinä on tosta indoctrinationista, eli vähän niin kuin, niin en mä tiedä onko se oikein suomeksi mitään kovin järkevää vastinetta, mutta sellainen vähän niinku, ei nyt varsinainen aivopesu, mutta siis vähän niin, semmonen, joo. Switch use. Bryson was tracking unexplained creature sightings. Okay. Creature sightings. Bryson was not merely tracking sightings. He was attempting to extrapolate a course.
and Garneau could have been following that course. Edie, can you add a search filter for systems along that projected path? Adding this search filter to the galaxy map. Okei. Käydään se hoitamassa sitten heti perään. Eli joo. Alien sightings. No results. Some of our search parameters may be irrelevant. Okei, eli onkohan tää nyt siis joku puzzlen tyyppinen, koska tää niinku pystyy deactivate noita jo hankittuja juttuja, eli vähän vaikuttaa sitä, mutta kerätään kaikki mahdollinen ja pyöritään täällä niin paljon kuin pystytään. Rocks. Meteorite fragment, maybe? He was studying it as an object of importance. We should look more closely at a sample. Okay. Scope. Meteorite sample. With traces of element 0. Would Leviathan need ESO? While it is not consumed as fuel during FTL travel, element 0 will decay after several centuries of active use. If Leviathan is old enough, it would need to replenish its supplies. Okay. Can you give me a search filter for locations with element 0? Adding the search filter now. Joo. No en mä itse asiassa nytkään tutkitaan täällä ensin. Okei. Sitten saatiin joku aseenpäivitysjuttu. By Anne Bryson. Age 9. Records indicate Anne is now 28. She works for the Alliance. Bryson was keeping the encryption key close to his heart. What's closer than family? An interesting hypothesis. But I detect no trace of the decryption key in this art. Come on, kyllähän tää nyt selkeätä arttia. Siinä on selkeästi Hanar-rotuun joku tyyppinen. On tollasia vähän... Mitä näitä on? Jellyfish siis. Mikä se nyt suomeksi? Ei keksi. Videolog. March 7th, 2186. I'm looking at the Rachni. Their movements during the Rachni Wars suggest alien influence. But the timing is wrong. And Rachni weren't implanted with Reaper tech. What if Leviathan was preparing the Rachni to fight the Reapers? What do you think, Edie? It is possible that Bryson's team is using ancient Rachni fleet activity to find Leviathan. If we can find data on the movement of ancient Rachni ships, it may help us narrow our search. Ja tosiaan siitä Rachni mainitaan, joka on... Okei, täälläkin on ylhäällä. Joka on No ykkösessä ja kolmosessa on ainakin esillä. Sellainen ötökkä rotu, sanotaan vaikka näin. Skeleton. Loch Ness Monster? Plesiosaur. Loch Ness Monster is more interesting. Interesting and non-existent. Come on! Mistä voit tietää? Mistä voit tietää? No joo. Tästä mä olin jo kuullutkin tästä Loch Nessin hirviön läpästä. Jostain olin just joku päivä sitten lukenut, mutta... siis käytiks mä tätä jo? Those appear to be sightings of ships that match Rachni signatures. Can you add a cross-reference for locations of sightings? Adding it now. Joo, sieltä saatiin Rachni activity. Okei, päästäpäs. Joo, emme taatkö suihkuun mennä. Joo, täällä ei näytä olevan mitään.